Moi taas, perjantai ja viikoittaisen blogauksen aika. Tällä viikolla olin 2 päivää tuossa Slushissa ja toisena päivänä ehdin aamupäivän aikana vähän tutustua, minkälaisia Valko-Vaasalan startuppeja siellä oli paikalla. Ja tuossa nyt on muutamista, mulla on vähän esimerkkejä ja tai niistä kaikista kiinnostavin oli suomalainen Taylor Frame, johon mä palaan sitten blogauksen lopussa. Mut mennään ensin ruotsalaiseen Göteborgista kotoisin olevaan startuppiin nimeltä youpick.com. Ja se on aika perus, tai ainakin näyttää alkuun, että se on aika perus tämmöinen kuvanjako, Instagram-tyyppinen kuvanjakopalvelu, jossa ihmiset seuraa toisiaan, tykkää toistensa kuvista ja kommentoi ja niin poispäin. Mutta se, mikä tähän YouPickiin on mun mielestä saatu mielenkiintoinen lisä, on se, että siellä on lisätty tähän palveluun sellaisia pelillisiä ominaisuuksia. Eli siellä on myöskin erilaisia tasoja, mitkä saavutetaan erilaisilla pistemäärän tykkäyksillä ja vastaavilla, niin päästään seuraavalle tasolle. Ja se, mitä ne tasot tarkoittaa, ei pelkästään sitä, että sit niinku tulee hyvä mieli, kun on päässyt levelöitymään niin sanotusti, vaan se, mitä se myöskin antaa mahdollisuuksia, niin se antaa mahdollisuuksia siihen, että voidaan tarjota erilaisia palveluita ja erilaisia tarjouksia, sitten kun nouset riittävän korkealle. Ja tietysti se alkuunhan se toimii tosi hyvin ja aika nopeastikin se, että pääsee seuraavalle tasolle. Että jos katsoo, että mä oon viikon tuossa ollut ja olen tasolla 9 ja niitä tasoja on 20 ja mä oon laittanut sinne 15 kuvaa ja en juurikaan ole itse ollut kauhean aktiivinen sen suhteen. Mutta se kertyy pikkuhiljaa, että varmaan jatkossa täytyy katsoa, että miten se systeemi toimii. Mutta mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen lisä tämmöiseen peruskuvanjakopalveluun, niin tämä pelillisyys. Ja yksi selkeä trendi, mikä siellä näkyy, niin on tämä virtuaalinen todellisuus, eli virtual reality lasit. Ja siihen liittyen sitten taas tämmöinen 360 video on nousemassa tietysti isoksi asiaksi, kun on nämä lasit, niin sinne pitää tuottaa sisältöä. Siellä oli paikalla muutamia yrityksiä, jotka on tehnyt tosi näppäriä koteloita GoPro-kameroille, joista saadaan, kolmella GoPro-kameralla saadaan 360 astetta videoa, jota sitten pystytään näyttämään esimerkiksi näillä VR-laseilla tai sitten tällä hetkellä YouTube jo tukee 360-videoa ja ihan hiljattain myöskin Facebook on ruvennut tukemaan 360-videoa. Et siellä on yksi iso trendi ja jos miettii, että missä noita voisi kukin soveltaa, niin jää nähtäväksi. Et mulla pari semmoista hauskaa idistä on, josta sitten myöhemmin, jos ne toteutuu, kun niitä lähtee kokeilemaan. Mut selkeä trendi on nämä 360-videot. No sitten mennään siihen Taylor Frameen. Se on suomalainen yritys, jos taustalla on ainakin Jere Hietala tunnettu kuvaaja. Ne on pystyneet koodaamaan ohjelman, jossa ohjelma automaattisesti syvää kuvan ja sitten se on helppo upottaa toiseen kuvaan. Ja tässä ei sinänsä ole mitään ihmeellistä, mutta se mikä siinä on mielenkiintoista on se, että se tekee se aika nopeasti. Eli kun meni, Slushissa oli heillä mesta ja siihen kun meni kuvaan, otettiin kuva vihreitä taustaa vasten ja se oli noin, sanoisinko, 10-15 sekuntia, niin kuva oli jo ladattavissa itselleen pilvestä. Eli se kone oli prosessoinut sen syväyksen, ja sitten se kone oli prosessoinut sen, että se oli ympännyt sen siihen kuvaan automaattisesti, ja sitten se oli vielä heittänyt sen sinne pilveen, ja sitten, josta mä sain kännykällä sen kuvan, sitten saman tien, ja pystyy saman tien jakamaan sen eteenpäin. Ja mä oon ollut muutamassa paikassa nähnyt, jossa ne on tehnyt tätä, että siihen on otettu joku juhlan teemaan liittyvä kuva, tai siihen yrityksen järjestävän tahon mukainen teemakuva, ja sitten kansa jonottaa sinne. Muutamassa paikassa on ollut niin hirveä, että jonot, ettei edes vittynyt mennä. Nyt mä käsin 2 kertaa tuossa Slushissa. Toinen oli tämä Slushin kuva, mikä oli päivällä. Sitten kun oli iltabileet sitten viimeisenä päivänä, eli eilen, niin sitten oli Supercellin Clash of Clans oli sitten tässä se kuva, johon sitten ympättiin tämä oma kuva. Mutta mä yritän ensi viikolla tai sitä seuraavalla viikolla saada Taylor Frameilta jonkun juttelemaan mun kanssa ja otetaan vähän siitä videoa ja katsotaan, mitä niillä on sanottavaa siitä. Mutta tähän mä palaan kyllä vielä. Tämä on sen verran mielenkiintoinen mahdollisuus myös niin kuin valokuvaajille käyttää tätä järjestelmää. Että he vielä tekee sitä itse, mutta ilmeisesti siellä on jossain vaiheessa mahdollisesti tulossa jotain lisenssointeja, että sen pystyisi jokainen kuvaaja ottamaan sitten omaan ohjelmaansa, jos näin haluaa. Ja sitten muistutus vielä marraskuun kuvaustehtävästä, jonka palautuspäivä on 22. päivä. Ja kattoon osasta 2 ohjeet, miten voi osallistua ja saada palautetta kuvasta. Ja sitten vielä ensi viikosta. Mun on ollut pari viikkoa nyt kokeiltavana tämä Olympuksen OMD EM10 Mark 2. Siitä
vähän kokemuksia, miltä se tuntuu, minkälainen kamera tämä on. Kiitoksia seurasta ja ensi viikkoon.